Tervetuloa verkkokauppaostoksille. Helpota arkea, tilaa City Market Skansin verkkokaupasta ja nouda kätevästi meidän Driven noutopisteeltä. City Market Skansin verkkokauppa tekee arjestasi sujuvampaa. Tilaa verkosta osoitteesta kruoka.fi ja nouda tilauksesi vaivattomasti autosta nousematta. Miksi valita City Market Skansin Driven noutopiste? Arjen sujuvoittaja. Ei tarvitse lähteä kauppaan tai jonotella kassoilla. Nopea ja vaivaton nouto. Aja suoraan noutopisteelle, me nostamme tilauksesi suoraan autoon. Tee tilaus, kun se sulle sopii. City Market Skansin verkkokauppa palvelee noutojen ja kuljetusten osalta arkisin ja lauantaisin. Valitse itsellesi sopiva noutoaika ja päivä. Verkkokaupassamme on laaja valikoima elintarvikkeita, palvelutiskituotteita ja paljon muuta. Tee arjestasi helpompaa. Kokeile Driven noutopistettä jo tänään. Skansin City Market, helposti maukkain turkulainen.